Professorien tervetuliaisjuhlaan. Ni är alla välkomna till professorsinstallation. Welcome to the inauguration of new professors at the University of Helsinki. Helsingin yliopistossa tällä viikolla 27 uutta professoria astuu tehtäväänsä akateemisin menoin pitämällä juhlaluennon omalta alaltaan. Määrä on selvästi enemmän kuin professorien määrä 11 Turun akatemian perustamisvaiheessa 1640. Korkeimpien opetusvirkojen määrä kasvoi hitaasti, sillä Ruotsin vallan päättyessä 1809 Turussa oli 16 professoria ja 8 apulaista. Keisari Aleksanteri I kaksinkertaisti yliopiston määrärahat. Itsenäisyyden alussa Helsingissä oli professoreita jo 140. Nykyisin omassa yliopistossamme on lähes 600 professoria, osa-aikaiset mukaan lukien, joka on reilu 1/4 koko Suomen professorikunnasta. Viime vuonna Suomen professorien kokonaismäärä oli 2036. Taisi olla joku syyskuun päivä, kun tämä luku oli tämä. Naisten osuus Helsingin yliopiston professoreista vuoden 2024 lopulla oli 38%. Osuuksien nopeaa muuttumista kuvaa, että assistant-professoreista 48% ja associate-professoreista jo 55% on naisia. Myös kansainvälisten professorien määrä nousee systemaattisesti. Viime vuonna ulkomailta tulleiden professorien osuus oli 13%. Hyvät kuulijat, kevätlukukauden teema on ollut tieteen vapaus. Vaikka tällä hetkellä huomio kiinnittyy paljon Yhdysvalloissa tapahtuvaan kehitykseen, on myös omassa maassamme huolestuttavia tapahtumia. Joulukuun lopussa antoi maamme hallitus esityksen, jossa se ehdotti muutosta, jonka mukaan Suomen Akatemian tehtävien hoitaminen ei saa olla ristiriidassa kansallisen turvallisuuden, Suomen kansainvälisten velvoitteiden tai Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan kanssa. Kaikki 13 tieteen akateemikkoa reagoivat tähän tieteen vapautta uhkaavaan lakiesitykseen yhteisellä kirjeellä. Julkisen keskustelun seurauksena esitystä muutettiin eduskuntakäsittelyssä. Valtiovalta ja lainsäädäntö eivät ole ainoa akateemista vapautta uhkaava taho. Myös julkinen keskustelu ja populistinen politiikka nostavat jatkuvasti tutkimusta kielteisellä tavalla keskusteluun. Sosiaalisen median keskustelujen ollessa tietysti aivan omalla tasollaan, joka ei usein perustu yliopiston tuntemiseen, mutta kärjistää yleistä ilmapiiriä. Akateemisen vapauden idea on pitkällä historiassa ja se on ollut osa yliopistojen toimintaympäristöä koko yliopistojen historian ajan. Autonomian merkityksen ymmärsi jo keisari Aleksanteri I Suomen siirryttyä suuriruhtinaskuntana hänen alaisuuteensa. Yliopistomme sai tuolloin merkittävän itsehallinto-oikeuden, jonka lisäksi sen rahoituksellista asemaa kohennettiin ja merkitystä kirkastettiin upeilla uusilla rakennuksilla, joista upeimpana tämä Helsingin yliopiston päärakennus. Akateemisen vapauden keskeinen ilmenemismuoto tutkimusyliopistossa on erityisesti tutkimuksen vapaus. Tutkijalla pitää olla vapaus valita tutkimusaiheensa, teoriansa ja hypoteesinsa ja menetelmänsä sekä julkaista tuloksensa tiedeyhteisössä keskusteltavaksi ilman ulkoisten tahojen, kuten valtion, politiikan tai kirkon kontrollia tai sensuuria. Vuodenvaihteen epäonnistunut lakiesitys osoitti, että Suomenkaan yliopistojen asema ei ole itsestäänselvästi turvattu. Akateeminen vapaus on universaali oikeus ja perustavanlaatuinen edellytys tieteen edistymiseen ja totuuden tavoitteluun. Se ei ole kuitenkaan erityisoikeus,
vaan menestyksekkään toiminnan perusedellytys. Yli 170 maata on sitoutunut kansainvälisesti takaamaan omien yliopistojensa akateemisen vapauden, mutta on kuitenkin maita ja yliopistoja, joissa akateemisen vapauden toive on kaukana. Akateemisen vapauden tilaa voidaan mitata kansainvälisesti indeksillä, jossa tarkastellaan 5 keskeistä indikaattoria. Vapautta tutkia ja opettaa, vapautta akateemiseen tiedon vaihtoon ja tiedon välittämiseen, instituutioiden autonomiaa, sitä missä määrin yliopistokampuksilla voidaan toimia ilman ulkopuolista valvontaa, sekä vapautta akateemiseen ja kulttuuriseen ilmaisuun. Suomi on tässä indikaattorissa perinteisesti sijoittunut korkeimpaan 10%, mutta vuonna 2025, siis tänä vuonna, putosimme ensimmäistä kertaa pois parhaimmistosta. Tämä on merkki siitä, että me saa tuudittautua tyytyväisyyteen. I Finland har universitetens studie- och forskningssamarbetet betraktats som en förutsättning för nationens välfärdsutveckling, vilket har resulterat i tillväxt och utveckling vid en topp under de tidiga åren av 2000-talet. Därefter har utvecklingen i fråga om forskningsfinansiering eller studiemöjligheter försämrats, eller i bästa fall stagnerat. Denna utveckling har återspeglat beslutsfattarnas allmänna perspektivfel, där universitetens verksamhet ses som en kostnad att bespara under ekonomiskt svaga tider, istället för att betraktas som producenter av tillväxt och välfärd samt investeringar för framtiden. Universitetens autonomi, som är kopplad till akademisk frihet, är i de flesta fall beroende av statlig finansiering och de krav som ställs på den. I Finland kommer grundfinansieringen till universiteten direkt från undervisnings- och kulturministeriet baserat på resultatindikationer. Och den ekonomiska autonomin bestäms till stor del av egenskaperna hos finansieringsmodellen. Den finska modellens mål är en legitim strävan att belöna god prestation. Men bakom modellen finns flera egenskaper genom vilka staten i praktiken styr universitetens verksamhet. Modellen begränsar alltså åtminstone delvis genomförandet av akademisk frihet. Sensitivity of academic freedom to government actions has become a prominent issue, especially in the United States, where the current administration uses state research funding and its cuts to pressure universities into complying with demands that undermine academic freedom. In the US, the partnership between universities and the government regarding research is strongly based on a post-World War II agreement when Vannevar Bush, the head of the Office of Scientific Research and Development, established a modern partnership between research universities and the federal government. He understood that the partnership would ensure the United States' leading position in scientific achievements and innovations. The success was rooted in the respect for academic freedom, which attracted the world's best researchers to universities. The successful alliance between universities and the government in the US also presented universities with a continuous risk. Dependency on a single key funder. Universities would be severely damaged if the government threatens actions that violate the ideal of academic freedom.
This risk became apparent during President Trump's first term, but early 2025 has elevated the risk and damages to a new level. Pressure tactics on major research universities like Columbia or Harvard have raised significant concerns. The cancellation of research funding is used as a mechanism to pressure universities into complying with the administration's demands, which severely violate the implementation of academic freedom. Columbia University is reported to have accepted the demands to avoid federal funding cuts. In contrast, Harvard has taken a strong stance of resistance. Harvard is one of the wealthiest universities in the world, with over $50 billion US dollars in assets, and is prepared to take financial risks. Harvard University also sued the Trump administration for misuse of federal funding, demonstrating that the university's independence or pursuit of truth is not negotiable. Academic freedom is seriously threatened, and defending it requires unity among universities. Leaders of several American universities have opposed the government's pressure. The leaders of the universities have shown their readiness to fight for the fundamental values of universities through an open declaration. The universities remind us that academic freedom is not just lofty ideals, but a very practical requirement. If researchers cannot study climate change because it is politically undesirable, it is not just a loss for the academic world, but a loss for all humanity. Hyvät kuulijat, yliopistojen ja tutkijoiden on syytä pitää akateemista vapautta julkisuudessa esillä, jotta yhteiskunnassa luottamus tieteeseen säilyy. Myös Suomessa on tärkeää seurata, että Yhdysvaltain tapainen tieteen ja tutkimuksen rajoittaminen ei leviä, eikä tutkimusrahoitusta altisteta ideologisille tavoitteille. Professorit ovat tulevaisuudessakin yliopistoyhteisön keskeisiä toimijoita, jotka suurelta osin määräävät yliopiston laadun ja tulokset, ja professorit pitävät akateemisen vapauden ihannetta yllä. Toivotan teidät tervetulleeksi professorien juhlaluennoille. Välkomna till professorsinstallation. Welcome to the inauguration of new professors. Hyvät kuulijat, seuraavaksi juhlasalissa pitää juhlaluentonsa professori Mats Bergman. Mats Bergman är professor i medie- och kommunikationsvetenskap i Svenska social- och kommunalhögskolan. Han arbetar också som Svenska social- och kommunalhögskolans prorektor, ansvar för forskningsfrågor. Professori Bergmanin asiantuntemus keskittyy media- ja viestintätutkimukseen sekä filosofiaan, erityisesti pragmatismiin ja Peirce-tutkimuksiin. Lukuisissa julkaisuissaan hän on kirjoittanut muun muassa viestinnän etiikasta, median vastuullisuusmalleista sekä COVID-pandemian rajoitusten vaikutuksista rikollisuuteen. Hän on väitellyt vuonna 2004 filosofiasta humanistisesta tiedekunnasta. Hän on työskennellyt yliopistolla aiemmin muun muassa akatemiatutkijana, yliopiston lehtorina ja tutkijakollegiumin varajohtajana. Tämän lisäksi hän on ollut vierailevana tutkijana muun muassa Columbian yliopistossa New Yorkissa, Toronton yliopistossa, London School of Economicsissa ja University College Londonissa. Bergmanin keskeisiin tutkimusintresseihin kuuluu propagandatutkimuksen lisäksi viestinnän etiikka, kommunikaatiofilosofia, merkkien teoria ja tutkimus,
sekä pragmatistinen filosofia ja yhteiskuntatiede. Hän on lapsesta asti ollut kiinnostunut historiasta ja myös siitä, miten historian kerrostumat ja rasitteet näkyvät tässä ajassa. Nyt myös uusimmissa viestinnällisissä ilmiöissä, kuten tämän päivän propagandassa ja keskustelussa propagandasta. Luennon otsikko on Propaganda et nödvändigt ont. Toivotetaan professori Mats Bergman tervetulleeksi.